nyt saat potkut. Ja aivan kuten on erilaisia lyöntejäkin erilaisiin käyttötarkoituksiin, niin on myös erilaisia potkuja eri käyttötarkoituksiin. Lyhyesti rajattuna, yli navan korkeuteen tulevat potkut on yleensä huonoja ideoita IP:ssä, ja herkkiin paikkoihin kohdistuvat potkut taas on yleensä kiellettyjä ottelussa. Tänään voin näyttää sulle videota muutamista potkuista, mutta mä en aio kertoa sulle, että onko ne itsepuolustuspotkuja vai onko ne matsipotkuja. Kommentoi alle sun arvaukset siitä, mitkä potkut sun mielestä on matsipotkuja ja mitkä itsepuolustuspotkuja. Eniten oikein saanut voittaa. Ja tämän viikon joululinjahaasteeseen poimi näistä potkuista 2 semmoista, mitkä vaikuttaa kivoilta ja ala treenaa niitä. Ja asiaan. Polvet on hyvin monikäyttöinen ase, koska niiden taakse saa paljon voimaa ja sitä voi ohjata moneen suuntaan. Niin kuin ylös, suoraan ja sivuttain. Kohteina voi olla esimerkiksi vatsalihakset, virtsarakko, pallea, sukuelimet, maksa, kylki, reisi tai pää. Suora etupotku on rakas lapsi, jolla on monta nimeä. Koska hyökkäyksen suuntaan suoraan eteen, kohteena toimii reidet, sukuelimet, virtsarakko, pallea tai pää. Kiertopotkun voi tehdä mille vain korkeudelle. Sääreen, reiteen, kylkeen tai päähän. Reiteen kohdistuva kiertopotkua kutsutaan usein alapotkuksi. Kasarin suosikkeja oli vemppammava, jossa ensin hämätään jotain muuta potkua ja sitten läsätetään kiertopotku poskelle. Myös sivupotkun voi tehdä mihin vain korkeuteen, mutta mä jaksoin kuvata vain yhden. Kohteet on samat kuin etupotkulla. Polkaisupotkut kohdistuu aina vyötärön alapuolelle ilmeisistä syistä. Kohteena voi toimia varpaat, sääri, polvi tai reisi. Tää on siitä jännä potku, etten tiedä tälle muuta suomenkielistä nimeä kuin kivespotku. Se on sen niminen siksi, että se kohdistuu aina kulkusille. Sirppipotkulla on 2 järkevää korkeutta, joista reisi ja pohja on huomattavasti helpompia kuin pää. Tämän sukulaista, kirvespotkua, voi käyttää myös suojauksen purkamiseen. Ja sitten ei muuta kuin hyvää joulua ja huomiseen.